Moikka ja tervetuloa mun uudelle videolle. Tällä videolla mä kerron, mitä tekoälyasetus sisältää, eli mitkä on ne käytännön vaikutukset, jotka tulee AI Actista. Ensinnäkin semmoinen hyvin yleinen harhaluulo on, että tekoälyasetus kieltää tekoälykäytön EU-alueella. Se ei pidä paikkaansa. Mutta tiettyjä asioita tulee ottaa huomioon, jotta se tekoälyn käyttö on lainmukaista ja se on sallittua EU-alueella. Jokaisen organisaation kannattaa lähteä liikkeelle siitä, että selvittää, onko siellä omassa organisaatiossa käytössä tai kenties myydäänkö tai kehitetäänkö siellä sellaisia tekoälyjärjestelmiä, jotka täyttää sen EUn tekoälyasetuksen tekoälyjärjestelmän määritelmän. Ja mitkä nämä on nämä vaatimukset, jotta se tekoälyjärjestelmä on tekoälyjärjestelmän määritelmän mukainen? Ensinnäkin sen tekoälyjärjestelmän pitäisi olla kehitetty ja sen pitäisi toimia konepohjaisesti. Toinen sitten on, että sen pitäisi olla itsenäinen tai osittain itsenäinen. Eli silloin, jos se tekoälyjärjestelmä on sellainen, että se toistaa jotain ennalta määritettyä toimintoa, että siinä on jotkut ennalta määritellyt käsittelysäännöt, ihmisen luomat käsittelysäännöt, niin silloin se ei ole tekoälyjärjestelmä, vaan puhutaan tämmöisestä automaatiosta, ennalta määritellystä automaatiosta. Kolmanneksi tämän tekoälyjärjestelmän, niin sen pitäisi mukautua ja sen pitäisi pystyä tekemään päätelmiä ja muuttaa sitä toimintaansa niiden päätelmien perusteella. Ja viimeisenä eli neljäntenä, niin tällä tekoälyjärjestelmällä pitäisi olla jonkinnäköinen vaikutus ympäristöön, eli sen pitäisi pystyä tekemään suosituksia, päätöksiä, jollain tavalla sen pitäisi vaikuttaa tähän meidän elävään elämään. Jos nämä kaikki määritelmät tai nämä kaikki kriteerit täyttyy, niin silloin on kyse tekoälyjärjestelmästä ja silloin siirrytäänkin siihen, että siinä organisaatiossa pitäisi lähteä miettimään seuraavaa askelta. Ja tämä seuraava askel, mitä kannattaa miettiä, niin on se, että määrittelee, että onko ne tekoälyjärjestelmät, joita nyt käytetään tai kehitetään tai myydään, niin onko ne suuririskisiä, matalariskisiä tai kenties kiellettyjä kokonaan. Eli pitäisi katsoa tuolta pyramidista, että ollaanko me sillä huipulla vai päästäänkö me tuonne alas, eli tuonne vihreälle alueelle, että oikein minkäännäköisiä vaatimuksia ei sieltä hirveästi ole tulossa. Mutta aloitetaan tuolta ihan ylhäältä. Eli ensimmäisenä on tosiaankin tuolla ihan huipulla nämä kielletyt tekoälykäytännöt ja tekoälyjärjestelmät. Ja näähän on ollut kiellettyjä tämän vuoden helmikuusta lähtien. Ja kielletty on esimerkiksi tämmöiset kuin haitallinen manipulointi, kohdistumaton tiedonkeruu, biometrinen luokittelu, haavoittuvuuksien hyväksikäyttö ja sitten niin kuin Kiinassakin, niin sosiaalinen pisteytys, se on nyt päätetty kieltää kokonaan EU-alueella, eli se ei ole hyväksyttävä ja se loukkaa niin räikeästi perusoikeuksia, että EU:ssa on päätetty kieltää tällainen kokonaan. Yksi, mikä mulla ehkä vähän yllätti, niin on tämä tunteiden tunnistaminen, eli sellaiset tekoälyjärjestelmät, jotka päättelee tunteita työpaikoilla tai kouluissa, niin on myös kiellettyjä. Hyvä. Nyt kun ollaan käyty nämä kielletyt tekoälykäytännöt, niin kurkataan vähän, että minkälaisia on nämä suuririskiset tekoälyjärjestelmät. Eli kaikkia tekoälyjärjestelmiähän ei ole haluttu säännellä, vaan on valittu sellainen sääntelytekniikka, että on valittu ne kielletyt ja ihan selkeästi lailla säädetty siitä, että mikä on kiellettyä. Ja sitten sellaiset järjestelmät, joihin liittyy suuri riski, niin niihin on sitten tehty tällaisia lisävaatimuksia ja lisävelvoitteita, jotta siitä tuoteturvallisuudesta ja ihmisten perusoikeuksien kunnioittamisesta voidaan huolehtia. Ja suuririskisiksi tekoälyjärjestelmiksi niin esimerkiksi luokitellaan tämmöiset tekoälyjärjestelmät, joita käytetään yleissivistävässä tai ammatillisessa koulutuksessa, rekrytoinnissa tai silloin, kun päätetään, että pääseekö henkilö johonkin julkisiin palveluihin tai saako hän jotain etuuksia. Sitten on esimerkiksi myös lainvalvontatehtävät, turvapaikka-asiat ja rajavalvonta ja viimeisenä myös oikeudenhoito ja demokraattiset prosessit. Tässä on tämmöinen esimerkkilistaus näistä suuririskisistä tekoälyjärjestelmistä. Ja sittenhän se tekoälyjärjestelmä voi olla jonkun olemassa olevan tuotteen osa. Ja silloinkin siitä tulee suuririskinen, niin näissäkin täytyy sitten niin kuin miettiä se, että
mennäänkö me sen suuririskisyyden alueelle. Ja nyt kun ollaan selvitetty siellä omassa organisaatiossa, että joo, että on tekoälyjärjestelmiä, ollaan selvitetty se riskiluokka, että joo, se on se suuririskinen ehkäpä tässä meidän kohdalla, niin sen jälkeen tulee sitten mietittäväksi se, että mikä se oman organisaation rooli on, että onko kyseessä esimerkiksi, ollaanko me tarjoajia, eli sellainen organisaatio tai yritys on tarjoaja, joka kehittää tai kehityttää tekoälyjärjestelmän ja saattaa sen markkinoille. Kyse voi olla esimerkiksi tämmöisestä rekrytointijärjestelmästä, niin silloin kun sitä tämmöistä valmista rekrytointijärjestelmää niin kun myydään, niin silloin ollaan yleensä tarjoajia. Eli ollaan kehitetty ja myydään sitä, niin silloin ollaan tarjoajan asemassa ja silloin tulee ne tarjoajan velvoitteet. Sitten jos ollaan siinä asemassa, että ei niin kuin kehitetä eikä olla niin kuin vastuussa sen niin kuin käyttöönotosta, tai siis ollaan vastuussa sen käyttöönotosta, mutta ei kehitetä itse sitä, niin silloin ollaan käyttöönottajan asemassa. Eli organisaatio käyttää valvonnassaan olevaa tekoälyjärjestelmää, vaikkapa ostaa siltä tarjoajalta sen rekrytointijärjestelmän. Sitten tämän lisäksi on myös muita rooleja, että on jakelijaa, on maahantuojaa, on valtuutettua edustajaa. Näilläkin on omat velvoitteet, jotka pitäisi selvittää. Eli nämä 3 asiaa, kun on selvitetty, että onko se oma järjestelmä, tekoälyjärjestelmä, mikä sen riskiluokka on, onko se kielletty, suuririskinen, ja sitten viimeisenä, eli 3. on selvitetty se oma rooli, niin silloin ollaan jo aika pitkällä siinä, että hoksataan, että mitkä ne on ne velvoitteet ja mitä tässä niin kuin omassa toiminnassa pitäisi ottaa huomioon, jotta nämä mahdolliset sanktiot ja mahdolliset niin kuin mainehaitat ja ongelmat vältetään. Tämä on siitä mielessä jännä, että jos palataan takaisin tänne pyramidille, niin tosiaankin kielletyt tekoälyjärjestelmät niin on helmikuun alusta määritelty ja se on voimassa olevaa lainsäädäntöä, mutta nämä suuririskiset vaatimukset, niin ne astuu voimaan vasta elokuussa 2026. Ja sen lisäksi meillähän on tässä pyramidissa alhaalla näkyy vielä tuommoinen vihreä osio ja sitten on tuommoinen violetti, eli rajoitetun riskin tekoälyjärjestelmät. Ja rajoitetun riskin tekoälyjärjestelmät ja yleiskäyttöiset tekoälymallit niin tarkoittaa sitä, että siellä ei tule hirveästi vaatimuksia, mutta siellä voi olla tämmöisiä läpinäkyvyys- ja avoimuusvaatimuksia, eli ihmisten pitäisi tietää, että ne on tekemisissä, esimerkiksi jos he käyttävät jotain chatbottia, niin tekoälyn kanssa eikä elävän ihmisen kanssa. Ja ihmisen pitäisi tietää esimerkiksi, että tämä kuva tai video on tekoälyllä luotu tai generoitu. Mutta suurin osa, ja näin on lainsäätäjä EU:ssa, kun tätä tekoälyasetusta on sorvattu ja yhteensovitettu, niin on ajateltu, että suurin osa tekoälyjärjestelmistä jää kokonaan sääntelyn ulkopuolelle, eli niihin liittyy semmoinen minimaalinen riski, eli tässä ei uhata kenenkään perusoikeuksia, eikä millään tavalla niin kuin unionin arvoja rikota. Eli nämä esimerkiksi EU-komission sivuilla puhutaan roskapostisuodatuksista tai puhutaan tämmöisistä AI-pohjaisista videopeleistä, niin näihin ei liity minkäännäköisiä vaatimuksia, koska ne on tuon minimaalisen riskin osa-alueella. Eli tärkeintä on tunnistaa, että ollaanko siellä suuririskisyyden tai jopa kiellettyjen alueella ja se oma rooli ja se järjestelmä, onko se oikeasti tekoälyjärjestelmä. Kun nämä kaikki on halussa ja nämä kotiläksyt on tehty, niin ollaan jo aika turvallisilla vesillä. Kiitos kun jaksot katsoa tämän videon tänne asti. Toivottavasti tästä oli jotain hyötyä. Aika tuhti paketti, mutta tällä kertaa oli dioja, niin tämä ehkä vähän helpotti tätä seuraamista.